Ja ei kuu lisää. Apuva, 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 apuva! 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 Mikä sulla hätä? Portti juuttu. Ihan selvässä pakokauhussa. Tää on paniikki jos mikä. Happi loppuu ja pierittää. Ei sulla kuule mitään hätää. Ota ihan rauhallisesti vaan. Rauhallisesti nyt vaan. No, elä huua, kyllä sä sieltä selviät. En minä huua, minä sanon, että apuva. Joo. Apuva. Ja tuossa on vähän haukattavaa. Ota ihan rauhallisesti, minä haen vähän kättä pitempään. Kättä pitempään. Pidä paikka. Paikan pidä. Apuva. Apuva. Pitää rauhoittua. Apuva! Elä jätä! Mitähän silloin tänään välissä? No niin. Juusto yök ensin apuva. Nostas kätes ylös. Pannaan tuosta narua vähän ja nyt vaan pysyt ihan rauhallisena. Rauhassa vaan apuva. Kyllä sä täältä selviät. Täältä selviät. Mitä hätää? Ei hätää. No niin. Ota evää. Aha. Paperi juttu apuva! No, nyt te... Tule siitä yli. Siitä yli. Tule noin. Apuva. Ihan rauhassa. Rauhassa vaan. Joo. Apuva. Noin. Ja kierittele nyt vähän matkaa tänne. Vähän matkaa. Noin. Hyvä. Hyvä. No nyt voit nostaa jo pystyyn. Pystyyn. Elä enää kierittele. No niin. Ja nyt mennään sisälle. Sisälle. Seuraat minua. Oota vähän aikaa tässä. Pysy rauhallisena. Rauhassa vaan. No niin, minä nykäsen sitten oikealla kohtaa. No, apuva. Apuva.